kappaleet ovat saaneet inspiraatioita arjen pienistä asioista. Ne on kirjoitettu muun muassa Frank Fosterin ja Thad Jonesin hengessä. Erik Lindströmin kanssa keskustelut ovat innoittaneet seuraavaan kappaleeseen, joka on omistettu niin hänelle kuin muillekin Juhannan uran vakiinnuttaneille. Remembering and Missing, Hypnotic, Seven Mile Steps. Ja sitten vielä kolmantena mielenkiintoinen, ehkä vähän jopa eläinen.